Hyvää päivää kaikille ja tervetuloa tänne meidän kirkkoon. Meillä on tänään tämmöinen kirkko täällä Eerikkilän urheiluopistolla. Kuinka moni on katsonut eilen jääkiekkoa vaikka jalkapallon kanssa? Katsoko kukaan? Kyllä siellä nousee eturivi ainakin katto. Oli aika jännä matsi. Sielläkin oli meidän vanhoja sporttiriparilaisia. Hyvä porukka, ihan rimpiläistä myöten. Se on mukava seurata noita nuoria sitten, kun mihin kukin menee urallaan. Mutta tervetuloa siis sporttiriparin konfirmaatioon. Siellä meidän rymyporukka näkyy tuolla näytöllä. No ei ollut rymyporukka, oli kyllä ihan älyttömän siis kiva porukka ja tosi kiva leiri. Luulen, että saatte noilta nuorilta vähän samanlaista kommenttia, kun sitten pääsette jututtaa. Tässä oli puolet porukasta oli semmoisia, jotka ei tuntenut ketään ennestään, kun tuli tänne. Ja tosi nopeasti tapahtui ryhmäytyminen. Se on aina kiva nähdä, että jos vapaa-ajallakin nuoret viettää niin aikaa yhdessä. Aika kilpailuhenkisiä ne oli kyllä, että jokaisesta oppitunneilla ja muuallakin niin oli kaiken maailman pistepelejä ja laskettiin, mikä joukkue on paras, mutta oli tosi hyvä henki koko ajan. Ja sitten semmoinen, mikä mä oon huomannut, että yleensä kertoo semmoisesta ryhmän turvallisuudesta, että jos ryhmä pystyy myös hiljentymään yhdessä, että me välillä ollaan porukassa sille, että ollaan ihan hiljaa, niin se ei ole helppoa silloin, jos on turvaton olo, mutta tämä ryhmä kyllä pystyy siihen. Kaikesta huomaa, että nämä nuoret on saanut paljon rakkautta ja huolenpitoa, koska he pystyvät huomioimaan muita ihmisiä ja he ei ole sillä tavalla koko ajan uhattuna, että ei pystyisi asettumaan toiseen asemaan. Että voitte vanhemmat taputtaa itseään olkapäälle. Mä luulen, että tämä ripari on ollut myös heidän elämänsä tukeva kokemus, semmoinen fiilis jäi mulle itselle ainakin. Täällä kuitenkin mennään välillä teemoissa vähän pelikentän rajojen ulkopuolelle, ihan sinne elämänkin rajoille. Niin semmoisia juttuja, mitä ei tule ehkä sitä aina muuten pohdittua. Mä luulen, että tästä jää heille semmoinen, tai toivon, että se vahvistaa heidän luottamusta elämään ja semmoista toivon näköalaa. Vaikka maailmassa tapahtuu monenlaista, niin se säilyy. Se jotenkin tuntuu, että joka vuosi vuodelta niin jotenkin nämä nuoret on vaan fiksumpia. Semmoisia hyvä tahto siellä. Just se, että pystyy vaikka 15-vuotiaana itse tuntuu yleensä kaikista heikoimmillaan, niin silti että pystyy ottaa toisiaan huomioon ja olla yhdessä. Se on kyllä hieno juttu, että kyllä hyvä tulevaisuus, jos olette nuorista kantanut huolta, niin kuin vanhemmat täällä vähän kantaa, niin ei tarvitse kyllä kantaa näistä nuorista. Mä oon nähnyt aika paljon nuoria tässä vuosien varrella ja nämä nuoret kyllä voi hyvin. Ja on huomannut myös sen, että urheilijan nuoret, siinä on koko ajan ero, että jos urheilija ja ei urheilija, niin niissä ryhmissä, joissa on urheilijoita, niin on kuitenkin sellaiset elämän rytmit ja tietty sellainen rakenne, niin se kyllä vaikuttaa näiden hyvinvointiin. Hyvä, että olette joskus patistanut heitä urheilupariin, jos on ollut sellainen hetki, että on meidän urheilu jää. Mutta kohta me mietitään konfirmaatiota ja meillähän on täällä sporttiriparilla sellainen käytäntö, että nuoret itse on suunnitellut tämän konfirmaation. Meillä on sellainen ristimerkkiteema ollut tässä pari vuotta, koska se on tuolla urheilumaailmassa iso teema, nuoret näkee sitä ristinmerkkiä. Me ollaan sitä pohdittu, nuoret opettaa tänään teille ristinmerkkiä ja sitten kertoo, minkälaisia ajatuksia, tunteita ja toiveita heillä elämään liittyy ja siihen ristinmerkkiin. Toivotaan, että tuutte sitten mukaan, kun he sen ristinmerkin opettaa teille. Siellä käsiohjelmassa on kaikki osuudet, mihin nuoret toivoo, että tuli sitten mukaan. Eli nuoret juontaa ja toimittaa tämän koko tilaisuuden ja valmistanut nämä rukoukset ja sitten siihen puheeseen tietyt sisällöt. Konfirmaatio-osuus itsessään, nuoret istuu siis tuolla seinällä, he tulevat tähän keltaiselle viivalle tai kaarelle. Ja silloin kun he tulevat tähän näin, niin sitten mä pyydän kummit. Eli kummi asettuu sen oman nuorensa taakse. Jos nuorella ei ole kummia, niin se voi olla myös joku muu läheinen, joka tulee siunaamaan. Ja meidän isoiset sitten yrittää katsoa, että jos jollekin nuorelle, joka päässyt nyt tulee, niin sitten isoinen tulee siihen taakse. Ja me tullaan täältä Eerikan kanssa täältä sisäpuolelta. Te olette siis tuossa nuoren takana. Ja kun me tullaan siihen sun nuoren kohdalle, niin lausu sen nuoren etunimi. Laita käsi hänen pään päälle ja lausu nuoren etunimi. Me laitetaan kanssa käsi pään päälle ja sitten me sanotaan siunaus.
Ehtoollisesta me jaetaan ensin nuorille tässä ehtoollinen ihan perinteisellä tavalla. He saavat noista pikareista ja leivän ja sen jälkeen sitten ehtoollinen avoin teille ja me jaetaan teille ehtoollinen, niin kuin me aina jaetaan sporttiriparin konfirmaatioissa, niin intinktiona, eli leipä kastetaan viiniin. Saat siis viiniin kastetun leivän. Jos haluat leivän gluteenittomana, niin sano siitä meille. Meillä on gluteenittomat leivät tuolla eri lautasella ja jaetaan ne eri kädellä ja kastetaan ne eri viiniin, että ei tarvitse huolehtia siitä. Jos haluat, että sinun leipäsi kastetaan alkoholittomaan viiniin, niin sano siitäkin sitten. Niin muuten ne kastetaan ihan tuollaiseen tavalliseen kirkkoviiniin. Tässä tätä konfirmaatiota näiden nuorten kanssa tekemässä meillä on meidän mainiot isoset Oona, Iina ja Vilja. Sitten meillä on täällä kanttori Kai Varho, leirimuusikkodiakoni, joka on yksi meidän opettajista ollut. Vellu kuvaa tuolla videolle ja tämä tulee sitten jälkitallenteena katsottavaksi. Minä olen siis sporttiriparin pappi Sami Lahtinen, onkin teille niitä viestejä lähetellyt, ja sitten meillä on ollut valmentaja Saku Halonen, joka eilen illalla lähti leiriltä, veti vielä viimeiset treenit ja pelit. Eli semmoisella porukalla ollaan täällä oltu. Ja toivotaan, että jätätte sitten, jos haluatte, voitte toki ottaa käsiohjelman muistoksi, mutta jos ette ota muistoksi, niin jättäkää se siihen penkille, niin me voidaan sitten käyttää niitä vielä muuten täällä konfirmaatiossa. Ja kun nuoret tulee tuolta verhon takaa ristisaatossa alkumusiikin soidessa, niin nouskaa silloin seisomaan ottamaan heitä vastaan, ja sitten kun me lähdetään ristisaatossa, niin sitten voitte taas nousta. Nuoret käy tuolla noin ja sitten he palaa tähän teidän onniteltaviksi. Ja sitten siitä olette sitten vapaita lähtemään omiin juhliin tai mitä olettekaan suunnitelleet. Eiköhän me näillä päästä eteenpäin. Kyselin, niin siellä jännitystä on ilmassa. Eli näyttäkää nuorille, että nyt ollaan heidän kotikentällään. Ja virheitä saa tehdä. Tämä ei ole mikään näytelmä eikä esitys, vaan meidän yhteinen juhla, jossa nuoret on puikoissa. Ja toivotaan, että kaikilla on hyvä olla. Mutta kohta me tuolta tullaan, niin sitten aloitetaan. Ja.
Tervetuloa Eerikkilän urheilupuistoon ja sporttiriparin konfirmaatioon. Tosi kiva, että olet tullut meitä juhlimaan. Toivotaan, että tästä tulee hieno konfirmaatio ja miksei tulisi, kun olemme itse siinä puikoissa. Olemme nyt koolla Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen. Urheilukentällä tulee joskus tehtyä hölmöjä ratkaisuja, mutta niin tulee elämässäkin. Riparilla opittiin, että virheitä ei tarvitse selitellä tai peitellä, vaan ne kannattaa tunnustaa ja pyytää anteeksi. Tunnustamme nyt yhdessä syntimme. Synnin tunnustuksen 704 sanoin. Taivallinen Isä, sain katseen sinun lapseksesi. Sinä siisit minut pimeydestä valoon, kadotuksen alta taivaan perilliseksi. En ole kuitenkaan elänyt niin kuin lapsellesi sopii. En ole kuunnellut ääntäsi, enkä totellut tahtoasi. Jumala, armahda minua, poikasi Jeesus Kristuksen tähden. Pese minut puhtaaksi ja anna kaikki syntini anteeksi. Jeesus sanoo, ystäväni, ole rohkealla mielellä. Sinun syntisi annetaan anteeksi. Jeesuksen palvelijana julistan sinulle tämän synninpäästön. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen. Laulamme virren 135, Jumala loi. Jumala, Isämme, kasteessa otsamme ja rintaamme tehtiin ristinmerkki, joka osoittaa, että me kuulumme sinulle. Yhdessä tänään konfirmoitavien nuorten kanssa me kiitämme sinua siitä. Rohkaise meitä taistelussa pahan valtaa vastaan. Tee meistä rauhasi välikappaleita. Auta meitä kasvamaan uskossa ja rakastamaan toisiasi tahtosi mukaan. Kuule meitä poikasi Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme tähden. Aamen. Riparilla kisailtiin paljon ja kerrytettiin oman pienryhmän pistepottia. Se oli aina hienoa, kun oma joukkue sai pisteen. Raamatusta puolestaan kuulen, mitä kaikkea muuta ihmeellistä ja hienoa mun elämässä on. Tämä on psalmista 139. Sinä olet luonut minut sisintäni myöten.
äitien kohdussa olet minut punannut. Minä olen ihme, suuri ihme, ja kiitän sinua siitä. Ihmeellisiä ovat sinun tekosi, minä tiedän sen. Minä olen saanut hahmoni näkymättömissä, muotoni kuin syvällä maan alla, mutta sinulta ei pieninkään luuni ole salassa. Sinun silmäsi näkyvät minut jo idullani. Sinun kirjaasi on kaikki kirjoitettu. Ennen kuin olin elänyt päivääkään, olivat kaikki päiväni jo luodut. Kuinka ylivertaisia ovatkaan sinun suunnitelmasi, Jumala? Kuinka valtava onkaan niiden määrä? Jos yritän niitä laskea, niitä on enemmän kuin hiekan jyviä. Minä lopetan, mutta tiedän, sinä olet kanssani. Kirkossa rukoillaan paljon, mutta urheilumaailmassa rukoillaan vielä enemmän. Sporttiripalla opittiin ristin merkki. Se on maailman lyhyin rukous. Me halutaan opettaa se nyt teille. Olisi hienoa, jos me kaikki osattaisiin se, kun tänään lähdetään kirkosta. Ristinmerkki tehdään 3 sormella, peukalolla, etusormella ja keskisormella. 3 sormen kuvaa Jumalan 3 persoonaa. Futiskentällä pyritään muodostamaan kolmioita, jotta syöttöpeli rullaa. Jumalakin pelaa tällaista kolmiopeliä, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen yhteispeliä. Kun sanon Isän, laitan 3 sormeani otsalle. Näin siunaan ajatukseni. Ajatukset voivat olla toiveita, unelmia, pelkoja. Meillä sporttiripalialaisilla nousi esiin isoimpana unelmana jalkapallo ja unelma tulevaisuudesta jalkapalloilijana. Unelmoimme siitä, että voimme jokainen saavuttaa omia unelmiamme ja tavoitteitamme. Lisäksi toivomme itsellemme sekä rakkaille läheisillemme ja kavereillemme terveyttä ja turvallisuutta. Toivomme, että rakkaat vanhempamme ja muut läheisemme ovat ylpeitä meistä nuorista. Ristinmerkillä pyydän siunausta itselleni niiden ajatusten kanssa, joita minulla on. Pyydän johdatusta, jotta hyvä ja oikea valtaisi mieleni. Kun sanon Pojan, vien 3 sormea otsalta sydämeni lähelle. Siunaan tunteeni. Tunteet eivät ole oikeita tai vääriä. En valitse tunteitani. Tunteet ovat kuin ihonväri. Ne eivät itsessään ole oikein tai väärin, vaan oikea ja väärä liittyvät siihen, miten niihin suhtaudun. Meidän nuorten sydämistä löytyy elämän iloa ja iloitsemme omista perheistämme ja läheisistämme. Olemme iloisia ja kiitollisia siitä, että saamme mahdollisuuden pelata jalkapalloa. Joskus koemme myös vaikeampia tunteita, kuten surua ja pelkoa. Sydämistämme löytyy kuitenkin myös naurua, onnellisuutta ja kiitollisuutta. Kaikkien näiden tunteiden kanssa saan jäädä Jumalan siunaukseen. Kun sanon Pyhän Hengen nimeen, vien 3 sormeani vasemmasta kädestä oikeaan. Siunaan tekoni, tunteistani en ole vastuussa, mutta teoistani olen. Meille nuorille tärkeitä asioita ovat urheilu, kaverit, perhe ja läheiset, nyt sekä tulevaisuudessa ja jalkapallo. Haluamme, että saavutamme kukin omia tavoitteitamme niin ammattilaisjalkapalloilijan urasta kuin toiveesta siitä, että saisin hyvän ja turvallisen elämän. Toivomme, että saamme elää terveen elämän. Ristinmerkki muistuttaa, että olen tärkeä ja rakas myös silloin, kun olen tehnyt väärin. Mikään epäonnistuminen urheilussa tai ihmissuhteissa ei määritä sitä, kuka minä ihmisenä olen. Siksi ristinmerkki on myös voiton merkki. Se muistuttaa, että kaikkien näiden ajatusteni, tunteideni ja tekojeni kanssa olen Jumalan oma. Kokeillaan nyt yhdessä. Laitat 3 sormeasi yhteen. Kun sanon Isän, laitat sormet otsallesi. Kun sanon Pojan, viet sormesi sydämesi lähelle. Kun sanon Pyhän Hengen nimeen, viet sormesi vasemmalta kädeltä oikealle. Oletko valmis? No niin, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Siinä on maailman lyhyin ja syvällisin rukous. Kiitos nuoret ristimerkkiopetuksesta. Silloin kun teidät kastettiin, niin teidän vanhemmat ja
kummit lausui teidän puolesta uskon tunnustuksen, jossa kerrotaan ikään kuin tämän kristinuskon ydin. Ja nyt kun te olette tullut rippikouluun, niin te olette itse sitten opiskellut sitä uskon tunnustusta ja opiskelussa ihan ulkoakin. Ja nyt on tullut teidän aika yhdessä seurakunnan ja juhlavieraiden kanssa tunnustaa tuo kristillinen usko. Eli nousemme tunnustamaan kristillisen uskon. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herramme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Mariasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas Tuonelaan, nousi 3. päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhän henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylös nousemisen ja iankaikkisen elämän. Seurakunta voi istua ja jääkää nuoret vielä hetkeksi seisomaan. Rakkaat nuoret, teidät on kastettu siis tähän uskoon ja olette nyt saaneet sen mukaista opetusta. Jumala antakoon teille arvon, että voisitte osoittaa tämän uskon elämässänne. Tulkaa nyt ottamaan vastaan siunaus. Joo, sieltä pieni. Isot koulu. Kummit, siunaajat, olkaa hyvä, voitte tulla oman nuorenne taakse. Eli Eerikan kanssa aloitetaan tuolta lukasta ja tullaan siihen sun nuoren kohdalle, laitat käden sinne nuoren pään päälle ja sanot hänen etunimensä.
Rakkaat nuoret, te olette nyt ottaneet vastaan Jumalan siunauksen ja se tarkoittaa sitä, että te ette ole koskaan yksin. Silloinkin jos elämä joskus satuttaa, niin nämä ihmiset, jotka nyt on täällä teitä siunaamassa ja täällä teitä juhlimassa, niin he on silloin teidän kanssa. Ja sen lisäksi teillä on matkassa Jumalan siunaus. You will never walk alone, niin kuin meille tutussa kappaleessa sanotaan. Eli eläkää rohkeasti. Kummit, haluan näin tässä vaiheessa sanoa kummeille sellaisen asian, että on yksi juttu, mitä te voitte tehdä näiden nuorten puolesta silloinkin, kun tämä nuori on teistä fyysisesti kaukana. Että voitte muistaa näitä nuoria. Ja yksi älyttömän hyvä, hieno, perinteinen tapa muistaa toista ihmistä on rukoilla hänen puolestaan. Se ei tarvitse olla mitään monisanasta. Aamulla kun herää tai illalla kun menee nukkuun, niin kädet ristiin ja sanoo, että hyvä Jumala, siunaa tänään tätä nuorta. Silloin on taattu se, että on ainakin yksi ihminen, joka joka päivä rukoilee tämän nuoren puolesta, yksi ihminen, joka joka päivä muistaa häntä. Ja mä ajattelin, että se olisi erityisesti semmoinen teidän tehtävä, muistaa tätä nuorta, vaikka hän olisi teistä kaukana. Kiitos kummit ja siunaajat, että olette tullut tänne nuorta siunaamaan. Nyt voitte palata omalle paikallanne. Ja nuoret, olkaa hyvä, voitte palata paikalle. Nyt laitetaan kädet ristiin ja rukoillaan porukalla. Me olemme itse valinneet jokaisen rukousaiheen. Haluamme kiittää sinua, Jumala, siitä, että olet antanut elämän. Kiitos, että meillä on mahdollista elää. Haluamme kiittää sinua terveyden lahjasta, mutta samalla haluamme, Jumala, muistaa niitä, joiden elämä tai oman rakkaan läheisen terveys aiheuttaa jotain huolta ja surua. Kiitos Jumala rakastavasta perheestä ja läheisistä. Rakastava perhe, läheiset ja ystävä ovat lahja sinulta. Haluamme kiittää siitä, että olemme saaneet olla täällä Riparilla yhdessä, oppimassa itsestämme, toisistamme ja sinun rakkaudestasi. Kiitos mahdollisuudesta urheilla ja pelata jalkapalloa. Kiitos siitä, että olet ollut mukana urheiluillamme ja tukenut niin onnistumisissakin kuin epäonnistumisissakin. Pyydämme Jumala sinulta onnea ja menestystä meidän kaikkeen elämään. Pyydämme, että olisit mukana meidän elämän puolueen tuoden uskoa, toivoa ja rakkautta. Pyydämme, että olisit mukana meidän kaikkien elämässä niin, että saamme aina luottaa johdatuksesi ja kääntyä rukouksen avulla puoleesi. Etenkin silloin, kun tarvitsemme tukeasi ja vaihustasi. Pyydämme Jumala meille kaikille sekä rakkaille läheisillemme ja perheillemme terveyttä ja turvallisuutta. Haluamme pyytää, että olet mukana urheiluurillamme tukien ja ohjaten kohti huippua ja menestystä. Siunaa Jumala perheitämme, läheisiämme sekä ystäviämme. Siunaa ja suojaa myös rakkaita lemmikkejämme ja eläimiä. Jumala, sinä näet, että kaikilla ihmisillä maailmassa ei ole asiat hyvin. Haluamme pyytää siunastasi ja rakkauttasi niille, jotka kärsivät tai kokevat surua. Ole läsnä heidän elämässään. Haluamme pyytää siunastasi ja varjelustasi myös mielettömään konfirmoitumille nuorilla. Siunaa oman poukaamme ja ole mukana siinä varjellen ja kannattavalla. Rukoilemme vielä näiden nuorten puolesta, jotka tänään konfirmoidaan. Sulje siunauksesi jokainen heistä. Aaron, Eelis, Emil, Jesse, Kaijus, Konsta, Lilja, Luka, Matias, Paulus, Pepita, Robert ja Valtteri. Tue heitä, kun he tekevät ratkaisuja elämässään. Anna heille rohkeutta, rakkautta ja unelmia. Ole lähellä heitä joka päivä. Aamen. Seuraavan virren 501 aikana keräämme Kolehdin Sambiassa toimivan LTCS Lekatelite Community School koulujen omien tilojen hankkimiseksi ja seminaari- ja opetusmatkojen järjestämiseksi
YRY:n kautta kiitämme lahjastasi. Laita se vaikka sinne kulmaan. Sitten tästä laitat leivät tänne ja sitten tohon lautaselle. Ai mitä vaan tonne? Joo, sinne. Ja sitten tänne sen jälkeen, kun olet laittanut sen tänne. Siunaa koko maailmaa, näet Isä taivaan lapsen sen, joka kääntyy puoles rukoilee. Aina lepä joka päiväinen, siunaa koko maailmaa, siunaa koko maailmaa. Ethän Isä taivaan. Sitten loput sä voit vaikka laittaa, jos mahtuu siihen. Niin. Joo, okei, kiitos. Sitten se Amerikan maita, Eurooppaa, Australia, suurta Aasiaa, siunaa koko maailmaa, siunaa koko maailmaa. Odotetaan vielä. Keräsittekö te tuosta estikin? Joo. Isä, sinun omastasi me annamme. Siunaa meidät ja meidän lahjamme, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen. Siunaamme ehtoollisen leivän ja viinin. Taivaallinen Isä, sinä olet luonut kaiken hyväksi. Rakkaudessasi lähetit poikasi Jeesuksen meidän kaikkien ystäväksi ja pelastajaksi. Hyvänä paimenena hän auttoi kaikkia ja antoi henkensä meidän puolestamme. Hän kuoli ristillä, jotta me saisimme anteeksi annon ilon. Hän nousi ylös haudasta, jotta me saisimme elää ikuisesti. Hän antoi ehtoollisen Jumalan perheväen yhteiseksi kiitosateriaksi. Herramme Jeesus Kristus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, siunasi, mursi ja antoi sen opetuslapsilleen sanoen: ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne. Tehkää se minun muistokseni. Samoin hän otti maljan, kiitti ja sanoi: ottakaa ja juokaa tästä te kaikki. Tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatetaan teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein kuin te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Taivaallinen Isä, me iloitsemme kaikesta siitä, mitä Jeesus on tehnyt meidän puolestamme. Anna meille Pyhä Henkesi niin, että uskoen otamme vastaan Jeesuksen ehtoollisessa. Kiitos suuresta lahjastasi. Rukoilemme nyt yhdessä, niin kuin Jeesus on meitä opettanut. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi,
niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Tulkaa, ottakaa vastaan elämän leipä, tulkaa, juokaa kuolemattomuuden lähteestä. Olkaa hyvä nuoret, nyt voitte tulla. Ne on tuolla, ne on kirjalla. Joo. Mutta nyt sä voit saman viini antaa tietysti, kun sitä ei juhata. Joo, tulkaa vaan. Olkaa hyvä, voitte nuoret palata paikalle. Sä voit ottaa ton sitten tuossa. Kuka se on näin paljon? Ei se on. Olkaa hyvä, ehtoollinen on nyt avoin teille ja voitte sitten, jos lapsi tulee mukaan, niin voidaan siunata lapsi tai sitten voidaan jakaa ehtoollista. Vanhemmat voi ilmoittaa sitten, että haluaako, että lapselle jaetaan ehtoollinen vai hänet siunataan. Voi tulla myös vain siunattavaksi ehtoolliselle. Silloin laitetaan käsi tuohon vasemmalle olkapäälle, niin se on meille merkki, että me lausutaan siunaus, ei jaeta ehtoollista.
Olkaa hyvä, tulkaa ehtoolliselle. Laulanne ehtoollisena virre 517, Herra kädelläsi. Herra
Kristuksen ruumis ja veri sinun puolestasi annettu ja vuodatettu. Kristuksen ruumis ja veri sinun puolestasi annettu ja vuodatettu. Amen. Me olemme nyt ottaneet vastaan Herran Jeesuksen Kristuksen. Hän varjelkoon meidät iankaikkiseen elämään. Ja nyt voitte vastata porukalla, että aamen. Just noin. Nousemme lausumaan yhdessä Herran siunauksen. Herra, siunaa meitä ja varjele meitä. Herra, kirkasta kasvosi meille ja ole meille armollinen. Herra, käännä kasvosi meidän puolemme ja anna meille sinun rauhasi. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Sporttiriparilla jokainen leiripäivä päätettiin iltavirteen 548. Siitä jää turvallinen fiilis. Laulamme sen nyt yhdessä. Okei, sitten meillä olisi vielä rippikoulutodistusten jako. Ryhmäopettaja Eerika tulee todistukset jakaa ja tulkaa isoset kanssa. Ja tuossakin Kaitsu tänne näin, niin mennään tänne.
Okei, sitten olisi taas se paras hetki, eli nyt olisi teidän vuoro näyttää, kuinka paljon te tykkäätte näistä nuorista ja antaa heille oikein kunnon aplodit.